Mandaatti on ihan todellisuudessa hiukan erilainen tilitoimisto kuin mitä yleensä. Ja me palvellaan laajemmasti meidän asiakaskuntaa kuin mitä yleisesti tilitoimistossa. Eli taloushallinto on se perusta. Mutta sitten markkinointi on esimerkiksi yksi semmoinen keskeinen asia. Jos mietitään, että yritys on tehnyt vaikka negatiivisen tuloksen ja pidetään tilinpäätöspalaveria ja sitten yrittäjä kysyy, että no mitä nyt pitäisi tehdä, kun on miinusmerkki tuolla tuloksen edessä, niin mä aina sanon, että siitä alkaa hyvän tilitoimista ja hyvän kirjanpitäjän työ. Eli pystytään niin tasaisesti keskustelemaan, että hetkinen, mitä meidän pitäisi tehdä, pitääkö meidän karsia kustannuksia vai pitääkö meidän lähteä nostamaan liikevaihtoa ja sitten miten lähdetään niin markkinoimaan, mainostamaan, myymään, miten haetaan uusia markkinoita. Se on ehkä ihan keskeisintä, mutta sitten tietysti liiketoiminnassa on paljon erilaisia asioita. Juridiikka on tänä päivänä aika keskeisessä roolissa kanssa. Siinä vaiheessa, kun Mandaatti alkoi kehittämään omaa toimintaansa, niin mä luulen, että me oltiin ihan niitä ensimmäisiä asiakkaita Mandaatille. Sanoisin, että se meidän yhteistyön alku perustui semmoisiin niin kuin hyviin henkilösuhteisiin ja siihen luottamukseen. Me haettiin ennen kaikkea silloin, kun tilitoimistoa vaihdettiin, niin haettiin tämmöistä kokenutta tilitoimistoa nimenomaan rakennusliiken näkökulmasta. Tilitoimistoa, jolla on osaamista ja näkemystä rakennusliikekirjanpidosta, ja sellaista me saatiin Mandaatista. Mandaatti tuottaa meille taloushallintopalvelut, ostoreskontra, kirjanpito, palkanlaskenta. Sen lisäksi Mandaatissa on nämä neuvontapalvelut. Tilitoimisto on valmis siihen, että istutaan yrityksen kanssa alas ja tutkitaan niiden liiketoimintaa ja pohditaan, että mitä kehitettävää sillä mahdollisesti kirjanpitäjän näkökulmasta on. Se on selkeä lisäarvo, mikä Mandaatti tuottaa. On erittäin mukava asiakasyrityksenä huomata, että tilitoimisto pysyy ajassa, kouluttaa omaa henkilökuntaansa, niin sekin antaa sitten taas semmoisen hyvän kuvan meille, että se meidän tilitoimisto ei ole paikallaan pysyvä, vaan että he kehittyvät ja he kasvavat ja he monipuolistavat omaa toimintansa. Erityisen kiitollisia olla nykyiseen kirjanpitäjään, että on sitoutunut ja ammattitaitoinen, mutta myös semmoinen halu kehittyä myös sielläkin päässä. Ja sitten kirjanpidossa ihan sen peruskirjanpidon lisäksi on ollut myös useamman yrityksen fuusioituminen on meillä ollut, rahoitusratkaisut, millä tavalla meidän kannattaa rahoittaa ja sitten verosuunnittelua ja muuta. Kaikissa asioissa, mitkä kuuluu bisnekseen, sä voit kääntyä luottamuksen Mandaatin puolelle. Eli sä voit lähteä hakemaan, olipa se liiketoimintaan liittyvä ongelma mikä tahansa. Miksi näin, niin meillä valtaosa meidän asiakkaista on pieniä yrittäjiä, jopa tämmöisiä yksinyrittäjiä, eli heillä ei ole ketään sparrauskaveria. Silloin, jos tilitoimisto oivaltaa tilaisuutensa, niin se ottaa täyden kopin siitä. Ja silloin jos se asiakas kokee, että hän saa riittävästi sieltä osaamista ja huolenpitoa, niin se asiakassuhde on varmasti hyvä ja kiinteä.